Katsotaan kuinka nyt käy. Telineellä Holly Murdock, Pohjois-Irlanti. Ja aloittaa alaisella. Käy Kipillä jälleen jättiläisiin. Alavaihto, hiilikäännös. Hiilikäännös uudestaan. Jägervoltti. Käsin seisona puolikäännös. Hakee vauhtia, koko käännös. Korkea kingervoltti. Bailey's alaisalle D-osana. Oi! Sieltä lennokas irtipääsy telineeltä. Huomasitte varmaan Hollyn valmistautumista suoritukseen. Hän kasteli aisoja ja erittäin tarkka tasapaino pitää olla, kuinka kosteat aisat voivat olla. Jos siellä on liikaa nestettä, niin länsä pääsee, kämmensuoja pääsee vesiliirtoon. Kyllä, näin juuri kävi. Luulen, että ala-aisassa oli liikaa nestettä. Hän on kuitenkin tekemässä selvästi vaikeita liikasarjaa tähän mennessä, mitä ollaan nähty eri tason ojapuilla. Kyllä, siellä on ollut vaikeat hiilikäännökset, kaksi korkeaa irrotusta ja alastulona 2 volttia koko kierteellä, joka on vaikein alastulo, mitä tänään on nähty. Telineellä ylittämään 8 pistettä. Kyllä, ja ei tule kyllä nyttenkään tästä harmittavasta irtoamista johtuen. Siinä oli hiilikäännös, vastajättiläissä pieni virhe. Hiilikäännös, josta suoraan Jägervoltti, ei aivan puhtaasti suorille käsille, mutta varmana irroituksena otti lähelle. Yläaisalla kippi puolella käännöksellä. Näin hakee vauhtia kiihitysjättileillä. Holly Murdockin pisteet kaikesta huolimatta 7900, ja sehän merkitsee sitä, että vaikka hän on hieman epäuskoinen ja pettyneen näköinen, sitä, että hän voittaa tämän telineen.